paska koko valtiovalta. Ette osaa muuta kuin verottaa. Muutenkin touhu tuntuu holtittomalta. Kaikki pitäis kerralla erottaa. Mitä tää oli? Tää nyt kankana. Niin olikin, tää oli Nikke. Tää on lappalainen tää Nikke Ankara, tiesitkö sitä? Hei kato poika itse, ja sen jälkeen kato Nikke. Mä en oo menos mihinkään, niinku leima tää on pysyvää. Hei kato poika itse.